Tää on nyt Juliette Mikaela Kemppi. Mun kämppis tään maajoukkuees. Ja hän on Anna Westerlund. Mun kämppis tään maajoukkuees. Huonekamerini on kärkäs, mutta tykkää nukkua paljon. Mikä on kärkäs? Onko se hyvä vai huono? Mä en tiedä mikä se on. Huonekamerini on... ei olemassa. Joo, sä oot olemassa. Mut tää on niinku hyvällä tavalla. Hän ei oo olemassa, koska hän on vaan sille, että mä en huomaa. Tai sä oot siellä, mut se on hyvä asia, koska sit mun ei tarvi miettiä, et se vaan niinku sille. Sä vaan sulahdat sinne niinku jossain siellä, että sä oot siellä ja sit... jos... näkymätön. Joo, mut silti et joo. Joo, näkymätön. Huonekaverini on näkymätön. Hyvällä tavalla! Hyvällä tavalla, hyvällä tavalla! Sängyt pitää olla pedattuna. Ja vessanpönttö pitää olla kiinni. Exakt. Se on niinku, mut se voi olla kans olla, koska mä oon vähän niinku aikuisempi silleen, että mä oon niinku elänny. Okei, ei. Mut mä oon se. Joo. Okei, se on näin. Me tarvitaan enemmän kuin puoli tuntia, että me päästään lähteä, koska toi aina niinku jää makaa 20 minuuttia. Ja sit sen rutiinit on niinku 20 minuuttia, mut mulle riittää, että mä vaan nousen ja vaatteet päälle sit lähtö. Niin sä oot vähän enemmän sellainen, niinku, että voi mennä hermo, että nyt sä nouset eka ja mä voin jäädä tänne, että makaa vähän. Tunnistan itseni. No selitä sit! Ei tarvii selityksiä. No nosta. Molemmat voi kans nostaa. Ei se tarvi olla vaan niinku... Mä en sähellä. Mä aina mietin ensin, kun mä teen. Joo, ja mä teen, ja sit mä mietin. Ja sit sä sähellä. Ja sit mä oon silleen... Niin. Voi ei. Eli sä sähellä. Mulla on paljon parempi. Ei, se on koska hänevämpi tanssimusiikki. Sulla on sellaista musaa nykyään, että mä en ymmärrä, mistä sä löydät ne biisit. Mulla on enemmän sellainen vanhahtava. Siis sulle ei oo maku. Tossa ei oo niinku, koska sulla on ollut ehkä aikaisemmin vähän niinku silleen, mut nyt se on enemmän sellas niinku, vähän niinku reivi. Ei, mikään reivi. Joo, mut vähän sellas niinku... Tanssimusiikki. Ei, se on niinku kivaa sellas niinku. Ei. Mä en oo hauska. Ei, sä et oo hauska. Joo, mut sä luulet olevas hauska. Joo, mut välillä mä oon vaan tyhmä. Et niinku mä luulen, että mä oon hauska, mut mä oon vaan tyhmä. Joo. Mut joskus mä oonkin hauska. Vahingos. Vahingos. Mm.